Onko hyvä lämmin? On. Okei. Okay. Eli ensimmäinen veto on semmoinen 75-80% sun omasta maksimivauhdista. Sitten toinen pikkusen kovempi, noin 90%. Ja kolmas on sitten tiukempi, tai tiukin, semmoinen 95% ja loppukiri sille, että kaikki peliin. Okei. Okay. Katsotaan vähän, miten sykkeet käyttäytyy ja minkälaisia vauhtia saatte tuossa aikaiseksi. Okei. Okay. Hyvä, tsemppiä! Kiitos! Mä Joana, anna tulla vaan. Kevyttä rentoa. Hyvä, jes. Hyvä. Sykkeet molemmilla 87-88% maksimista. Eli vähän liian kovaa. Pikkusen liian kovaa, mutta nyt ainakin avattu kone. Nyt palauttelevaa hölkkää voi kävelläkin ja sieltä sitten lähdette toiseen vetoon, joka on ihan pikkusen piirun verran kovempi kuin tää. Yes. Hölkäte sinne. Joo. Hyvä Johanna. On nätti askel, kyllä. Anna tulla vaan. Vau, hyvä. Hyvä Heidi. Hienosti. Hyvä. Joo, ei vielä maksimi. Ei niin, te olette kyllä hyviä valmennettavia. Kyllä se sinne 177 taas niin, pompsahtaa. Mutta just vaan se pari pykälää korkeammaksi kuin äsken ekalla. Se oli just sopiva kiristys. Ja hyvä. Nyt on sitten täysiä. Nyt on luvassa se Tanhuvaaran tykitys sitten kolmannella. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Tsemppiä. Yes.